Markus ja Johanna tässä morjesta. Nyt ollaan Iniöön tulossa, eli taas pyöräilemässä. Houtskarista lähdettiin ja tänään mennään Iniön läpi ja sitten päädytään Kustaviin. Tämä se ei ole järin suuri saari. 4 kilometriä toiseen laitaan. No niin, siinä oli kyllä taas sitten. Taas on erinäköinen saari. Tää on tämmönen plättänämpi. Täällä on vähän harvempi tää metsä kuin tuolla Houtskarissa ja kaunista. On taas enempi tätä mäntyä. Joku biologi voisi sanoa, että mitä näissä on eroa näissä. Selkeästi maaperäeroa täytyy olla, koska etäisyyksissä ei paljon ole. Tullaan ilmeisesti johonkin Sityyn. Saariston rengastie menee vasemmalle. Siinä on Kamulabankken joku. Käydäänkö katsomassa Iniö City? Käydäänkö katsomassa Iniö City? No ihan. Eikö tää on vaan tänne näköjään ranta vain? Katsotaan. Info. Se olikin vain satama. Joo. Melkein vaikuttaa siltä, että syödään Kustavin puolella. Joo. Sen verran lyhyttä on tämä matka täällä. Että äsken tuli kovasti pyöräilijää vastaan, että saas nähdä, että taisi lautta just lähteä tai sitten se on pieni tauko ennen kuin lähtee. Jaha. First time this warm in this trip. We had quite. It gets warmer. Yeah. Germany, it's more than 30 degrees now. Too much. They sweat a lot. Yeah. I think all Finnish eat ice cream. Yeah, all the time. Yeah. All Ice cream and coffee. Actually, ice cream, coffee and potatoes. Those are what Finns need. Sitten oli seuraava saari. Tästä mulla ei nyt oikein ole käsitystä, että mikä tämän nimi oli, mutta tässä on se Iniön vieressä. Mutta Kanvik on sitten 4 kilometrin päässä toi paikka, missä on sitten seuraava lossi ilmeisesti. Ei se muuten tuntunut kyllä 4 kilometriltä toi Iniö. Tuntuu, että se on kilometrin pätkä, mutta ehkä se oli. Meni niin nopsaa. Ne on lyhyempiä nämä kilometrit täällä saaristossa. No tässä on tälläkin 3,3 kilometriä jäljellä, kun siellä on tommonen joku kaffila. Siellä on. Onko se nyt sitten Kamovilla, kun se on tuo kukaan nimi? Siinä olisi kuule tuommoista lääkekasvia tarjolla. Mielenkiintoista, että onko se ihan vain sen takia, että on kaunista vai viljeleekö ne sitä ihan myyntiin. Tää on muuten jännä täällä
nämä kaislat, kun näitä on joka ojassa, siitä huomaa, että ollaan saaristossa. Muutenhan niitä ei tietysti tuolla sisämaassa kasvaa ollenkaan, mutta täällä missä on kaikkea, missä on vähänkään kosteita, niin siinäpä kasvaa. Tässä ollaan parilla lautalla juteltu saksalaismiehen kanssa, joka on tullut fillarilla kotoansa sieltä Tanskan ja Ruotsin läpi nyt Suomeen ja mahdollisesti menee Nordkappiin, on eläkeläinen sähköfillarilla ajelee kanssa. Niin kun mä 2 akkua matkassa, niin se onkin, sillä pääsee aika pitkällekin jo sitten siinä vaiheessa. Silloin on mukava, kun silloin sille kun ei ole aikataulua, niin se on kyllä aika paljon mukavampi kulkea. Iniensaarella oli aika paljon asutusta, mutta täällä ei ole kyllä yhtään mitään. Täällä oli tuossa tien alkupäässä oli pari taloa, mutta nyt on ollut kyllä tää väli aivan sellaista, että ei mitään ole. No niin, heti kun pääsin sanomasta, niin aukeaa peltomaisema, mutta selkeästikin täällä on aika vähän tätä paikkaa, missä ennen vanhaan on elämään pystynyt. Tuollakin uusi talo, eli näin selkeästikin täällä on alettu enempi niinku asuttamaan niinku sitten kun on rahaa saadaan muualta kuin tai ruoka kuin omasta maasta. Joo, ja nythän tullaankin sitten jo tässä kohta satamaan. No niin, taas on sitten sama jono, mikä ohitetaan. Ja nyt on sitten pidempi matka taas sitten vaihteeksi. Ei kauhean pitkä, mutta kuitenkin. Mennään Kustavin puolelle. Why do they all go up there? Is there some free beer? I think they have a cafe there. Oh, free beer. Most probably not no, free. Probably not. Free coffee. Probably not. Siellä oli hyllyllä autot retken ajan. Toisellekin puolelle mahtus. Sieltä niillä tulee, äsken niillä oli ylämäki, nyt niillä on alamäki. Kiitoksia. Kiitos. No niin, nyt saavuttiin Kustaviin ja lähdetään etsiskelemään meidän varaamaa mökkiä. Ja tästä on nyt semmonen 13 kilometri ajelu. Saattaa kyllä joutua katsoa tällä nyt about ekaa kertaa. Tää on tässä muutaman kerran tullut katsottua karttaa, mutta nyt ehkä joutuu katsoa kohta Google Mapsista, mutta se on sinne. Poistumme tältä rengastieltä jossakin vaiheessa. Taas on ihan erinäköistä. Joo. Toi on muuten jännä, mitä kiinnittänyt huomiota tuolla kaikilla saarilla, niin kaislaa kasvaa kaikissa ojissa. Joo, niin kasvaa. Et se on, että kun on riittävän kosteita, niin sitten niitä tulee, mutta ei sitä muualla näe. Aluskasvillisuus on aivan valtavan taaja. Joo. Paitsi mettässä sitten, kun on tommoset riittävän paljon puuta, niin kyllä. Se on niin tiheää tai joo. Semmoista. Mennäänkö me ohi? Mennään ohi. Have a nice trip! Piti vähän harrastaa kartan lukua. Tuossa oli kylttikin, mutta kun se oli niin jännästi sijoitettu, että piti varmistaa, ettei se ollut niin, että se kääntyy vasta sitten joskus. No, mutta tänne mennään. Oikastaan kohti Kustavi Lotholmaa. Nälkä alkaa tulla, että nyt pitää mennä etsiskelemään jonkun sortin ravintelia.
Tilapuoti ja lounas. Eikö mä käydä kattavassa siellä? Minkähänlainen lounas siellä olisi? Ainakin autoja on paljon, jos ei muuta. Arjan myymät marjoja. Olisiko niitä? Perunaa, mansikkaa, leivonnaisia. Kuulostaa hyvältä. Marinoitua possonfileitä ja porikasta, keitetyt perunat. Lohikeitto. Ja voisin ottaa lohikeiton. Voisin taas ottaa lohikeiton. Tuutteko morjestamaan? On ne kyllä aika tuommoisia hoikkia rakenteeltaan. Riisilän tilalla pysähdyttiin syömässä. Suosittelen erittäin hyvää kalasoppaa. Mutta nyt se Johanna pitää ajaa kiinni. Läks jo. Missähän lienee menee? Kustavissa on käynyt ennenkin ja tää on just semmonen maisema, minkä Kustavista muistan, että on tämmöstä kalliota, kuivaa kalliota, jäkälää ja sitten lyhyitä mäntyjä siinä päällä. Musta on ollut tosi mielenkiintoista tällä reissulla, kun ollaan kierretty, että kuinka toi luonto muuttuu. Joka saarella vähän erilainen. Ehkä mä sittenkin lähtee opiskelemaan biologiaa, kun tämmöiset asiat kiinnostaa. Aika napakka tuuli täällä. Tulee vähän tälleen puuskissa, että välillä niinku tuntuu, kun lävähtää semmosen pehmeään seinään. Kustavi 2. Siihen suuntaan. No niin. Se varoitettiin kuopista, niin oli näköjään täällä pyörätiellä ne kuopat. Näs yli ja sitten vasemmaan. Sinne, no joo, mutta... Näkö täältä? Nää suojatien kautta. Joo. Helpompi. Oli niin ruuhkaa. Se ruuhka katos sitten. No. Nyt annetaan tulla perille. Ai, täällä on oikein tämmöiset portit ja kaikki. Ei niinku yöllä karata. Olet sä ylläksellä? Olen. No niin, mä olen joskus nähty mun koiran. No niin, justiinsa. Pitäis löytää mökki jostakin. Tonne suuntaan 42 ja 50. Joo, no varmaan se siellä on. Mennään kokeilemaan. Tuskin täällä samalla numerolla on monenlaista. Ei voi olla. Tässähän tämä. No niin. Tästähän on ihan kivat näkymät. Vaikka onkin siinä vähän muita eessä, mutta... Pitäisikö tää Tuollakin on latauspisteet tuolla seinässä. Tässä olisi hiekkaranta, että vois kokeilla. Suunnitella uimista. Niin. Sohvalla laitettu näkymät tonne merelle. Aika kiva möksä. Sitten on sellainen yläkerta, mitä ei tarvitse käyttää, kun ei ole kakaroita matkassa. Makkari on vähän... Tätä täytyy käydä katsoa, minkä kokoinen sillä ylhäällä on. Tää on tämmönen tiivis, mutta
Ei se nyt nukkuessa enempää tarvitse. Tässä musta miettikö, mitä säästet, neliöitä käytetty. Joo. Makkarin ei yhtään mitään, mutta sitten muuten on tälleen väliä. Joo. Tämä meidän mökki on sitten yksityiskäytössä, ei oleskelua. Tätä käytetään, ei pelkästään oleskella. En muistanutkaan, että mähän otin saunallisen mökin. Ja uimarantaa tässä about ihan vieressä, niin saattaa joutua tänään lämmittää sauna ja menee sitten uimaan. Tällä kertaa saunan lämmityksestä niin ei tule sen isompaa videota, kun painetaan nappia. Kauheen paha ole. Ei nyt koko kroppaa tonne kemmiin laittaa. Joo, sen verran just. Ai, alkaa tuntea kylmä. Joo. Se oli se. Meikäläisen talviturkki oli siinä. Siellä on Tour de France menossa terassilla. Täällä on mietitty kaikki. Ilmoitus täällä olikin aika paljon koiria. Ravintola niillä tosin ei ollut asiaa, mutta on 2 uimarantaa ja sitten 3 on koirille. No jurtat kuulosti ihan hyvältä idealta, mutta sitten kun pitää käyttää yhteisvessoja ja kylppäreitä ja sitten on aivan keskellä tuossa parkkipaikan laidassa, niin onneksi ei otettu, vaan otettiin mökki. Toivottavasti Johanna otti ton mökin avaimen, koska muuten se on hukassa. Lähti ainakin viemään roskia pois, että ehkä se löytyy. Johannan pyörä löytyy ainakin, että joskus se olisi palauttamassa avaimia. Sä otit varmaan avaimen. Joo, kun en löytänyt. Majoituttiin tosissaan mökissä ja edellisessä paikassa, missä oltiin mökissä, niin siellä oli aamupalaa tarjolla ravintolissa. Täällä ei ollut. Piti syödä sitten jäätelöä aamupalaksi. Johannalla on nyt menossa sen jäätelö. Mä kävin hakemassa itselle jäätelöä ja Johannalle kahvin, mutta nyt lähdetään etsimään sitten jotain, mistä saa niin jotakin enempi ruokaa. Sitten menoksi. Mitäs sulla kävi? Joku kolisee siellä. Se on se tuo hihna. Ai toi, joo, mä tuun laittaa. Ja sitten mennään. Kiitoksia. Tänään meidän pitää olla vähän silleen täsmällisempiä näiden lauttojen suhteen. Eli tuosta Hakken päästä menee Teerisaloon, niin tämmönen lautta, missä saa mennä fillarit ja kävelijät ja mä tiedän, ilmeisesti myöskin jotakin paikallisia autoja, mutta muut autot ei. Mutta se menee 2 kertaa päivässä. Ensimmäinen lautta meni 9 ja sitten menee 16.30. Ja jos me niin kun missataan se 16.30 lautta, siis 9 lauttahan me nyt lähtökohtaisesti jo missattiin, niin sitten vaihtoehto on niin kun ajaa sitten semmonen 40 kilometriä ylimääräistä, joka nyt sitten tälleen sähköpyöräillessä niin on silleen niin kuin limitillä. Sitten pitää muistaa käyttää
kauhean vähän sähköä ennen sitä. Mutta se oli niinku Johannalla vähän pienempi akku kuin mulla. Tällä kyllä varmastikin toi Rapia 70 kilsan lenkki asfaltilla menee ongelmitta. Mutta Johannan fillarilla ei. Ja sit kun näissä selkeästi olen havainnut, että kun tuossa keskellä on tuossa keskiössä tuo moottori, niin kyllä se vain kitkaa aiheuttaa, vaikka muuta sanotaan, että on se raskaampi selkeästi polkea kuin tavallinen fillari. Niin kuin ilman sähköjä. Restauran grill. Taitaa olla kyllä ihan oikeesti jo nälkä. Ei se pätkisjäätelö ihan hirveitä tehnyt. Tiedätkö sä, missä se on se syömäpaikka? No, se oli jossakin näillä huudeilla. Tässä oli se kahvila. Kahvila. Oliko se tuo sitten? Se tuossa toisellakin puolella on joku. Näyttäisi ruokapaikalta. Toi näyttää siltä, että siellä on jotakin syötävää tarjolla. Tuo se oli, joo. Mennään sinne. Tässäkin on. Kumpainen me otetaan? Mitä? Tossakin oli joku kahvila. Mutta niin, tuo oli kahvila. Tuosta saisi sämpylää ja pullaa. Tuosta saa ruokaa. Se kello oli jo niinku ruokapaljon. 11, niin kyllä mulle maistuu joo. Ruoka. Kyllä varmaan saa sitten tähän aikaan ruokaa. Saapi, 10 taukoa. No niin, okei. Mä mietin, että jos me 8-6 tai 7 syöhän joo, tuolla. Jaha, niin no siellä. Saatiinkin autoilija kohtelisti pysähtyä, vaikka ei olisi tarvinnut. Nyt on syöty. 21,7 astetta lämmintä. Kello 12. Ja meinattiin, että lähdetään. Tää on tämmönen pieni kierros pienempää tietä pitkin. Niin ei tarvitse tuossa tuon ison tien vartta ajaa niin pitkästi. Eli ajetaan pidempää, että saadaan ajettua rauhassa autoilta. Pitäisköhän se katsoa karttaa. No niin. Katsotaan tosta, mistä kohtaa me ollaan ajettu ohi. Vai oliko siinä niin, että siinä piti kääntyä jollekin muulle tielle ensin ja sitten? Joo, siitä olisi pitänyt mennä siitä kaupan ja risteyksestä, niin se kääntyy vasta siltä se Rahintie. No niin, käännymme takaisin. Ei se mitään. Nähtiin Vartsalan lossi. Nähtiin, mulla on yksi lossi. Täällä ei olekaan nähty vielä siinä. No niin, nyt meillä on oikea suunta. Käännyttiin ensin, tai ei käännyttiin, meni väärässä paikassa. Jaha, pysähtyy. Olipas siinä mukava autoilija. Täältä mennään nyt, niin pitäisi olla vähempi autoja. Ehkä. Vaikkakin on ollut kyllä aika mukavasti tilaa antavia nämä Kustavin autoilijat. Tämän tien varressa on tämmöisiä vähän jyrkempiä mäkiä. Eivät ole kyllä pitkiä, mutta aika jyrkkiä. Edellisessä mäessä oli hiekka noita säiliöitä, että autot voi laittaa, jotta pääsee mäestä ylös. Ja tää ei ollut paha. Tässä ehtaa maaseutua. Oikein viihtysää. Tässä on vähän samanlaiset vibat kuin on tuolla siellä Espoon maaseudulla.
Röylässä ja siellä, niin samaan olosta. Vähän tää nyt se kotieläinpiha. Vähän sen oloinen. Siellä ei kyllä haise. Tuoltakin kylttiä pihassa ja muuta. Autoja kauheasti. On se kotieläinpiha. Tästä tehdään. Ei mulla ole kyllä Ei mullakaan ole. Vaikuttaa liikaa töiltä. Joo, nyt on mukava polkea. Joo, poljetaan vaan. Poljetaan. Taivassalo. Niin mietin, että pitäisikö se... Eikä mä auta mennäkö tuota isoa tietä. Ei sinne muuten päässyt. Joo. Tai sitten tulee kauheita mutkia. Joo. Ja siltikin pitää päätyä isolle tielle. Joo. Ja sinne Taivassaloon jo. Joo. No niin, Taivassalon suuntaan. Ei menty katsomaan possuja. On nähty ennenkin. Siinä on Kustavi 4, mä etsin varmaan 10. Mutta oli vähän mukavampi kuin toi valtatie. Tai ehkä mä etsin vähemmän. Mä etsin 7. Mä oon kattonut mittarista. Tää liikennettä on tällä tiellä ihan järjettömän paljon enemmän kuin mitä oli tuolla äsken. Siellä taisi olla 2 autoa ja tässä menee kumpaankin suuntaan, niin ei nyt ihan jonossa, mutta nyt tuli pieni tauko. No niin, taas ollaan Saariston Rengastiellä. Pieni poikkeama tehtiin siitä Kustaviin. Se taitaa olla Saariston Rengasreitti, mikä menee sit sieltä Kustavin kautta ja sieltä mikä liesi saarin nimi on, mihinkä me nyt ei sitten menty, kun ei mennyt lauttaa lauantaina. Anyway, sieltä kuitenkin. Niin nyt ollaan niinku tällä NS-virallisella reitillä taas. No niin, nyt vaihdetaan hiippakuntaa Taivassalon puolelle. Tähän on vielä Taivassalo Cityyn ihan jonnin verran. Mutta Kustavi loppu tähän. Melkoinen silta. Näyttää olevan tämmöisiä salmia useampi. Joo, tässä on muuten pari siltaa. Joo. Ja mulla on ajattelevainen vaimo. Ohjasi menemään edeltä, kun jos siellä on vaikka jotain kuvattavaa. Eli Johanna ei tarvitse pysähtyä kuvaamisen takia. Ja vaikka olisikin. Tän olisi mun tietysti jotain droneella tuolta ylhäältä, mutta ei nyt tullut otettua. Tää on sitten taas hetkellisesti oikein mukava tie, kun ei ole mun autoja, mutta eilen tässä tosissaan pähkäiltiin, että mennäänkö lautalla vai ajetaanko 70 kilsaa ja lautan kautta kanssa olisi joku 35. Mutta kun oli luvassa tätä maantietä ja autoja ja olematonta pienarta ja läheltä meneviä autoja, niin päätettiin, että otetaan lautta. Siinä oli tämmönen esimerkkös. No, tästä ei ole enää pitkästi Taivassalo Cityyn, josta käännytään sitten toivottavasti pienemmälle tielle. Tai pienihän se tämäkin tie on, vaan näitä autoja aika paljon. Tuolla lukee P-Cafe. Se oli se Johanna oli kahvia vailla, että olisiko se tossa. Ja täällä on muitakin pillareita. Olisiko riittävän lähellä kahvinpaikka? Haluatko vielä jatkaa? Ei. Mä ajattelin, että oltais menty siellä Taivassalossa. Okei, ihan sama, voidaan me tässäkin. Mennään sinne. Käy ihan hyvin. Voidaan me tässäkin juo. Kyllä mulla jäätellä voi, missä jos sielläkin jäätellä. Ei mulla niin väliä. Ajattelin vain, että
Sitä aikaa on tässä tapettavana. Niin, sitä voi käydä 2 paikkaa. Ei 3 kerran syönyt tämmösen. Muistan. Joo. Ihan hyvä. Hyvin suolainen. Oo. Tämmöseen hikiseen päivään hyvä. Jätskit on syöty ja jatketaan matkaa. Salminakkijätski olikin hyvä tähän alkuun nyt näin. Ja nyt ei kyllä hotsita tätä tietä kauhean pitkään ajella. Nyt vähän vetää enempi väliä. Sellainenhan voisi olla kiva semmonen ajotietokone. Tai edes laittaa kännykkäteline tohon noin, niin näkis koko ajan missä on menossa. Toi ei niinku toi Ortolibin toilla laukku, missä on tuo tommonen kalvokansi, niin ei se nyt niinku ihan täydellisesti nyt siihen tarkoitukseen pelannut. Niin, kohta saavutaan Taivassalo Cityin. Villaroitsijoita tulee vastaan. No niin, hyvä. Siinä näkee miten ammattiautoilija toimii. Jättää kunnon väli. Eikä niinku noi henkilöautot, mitkä menee tosta noin niinku aivan vierestä. Jaa, Saariston rengastie menee tonne ja nyt me taas huijataan ja lähdetään taas uudelle reitille, eli Velkuan reitille. Tässä Velkuan reitissä tosissaan se, muistakaa katsoa lautat. Niitä meni 2 tai 3 päivässä. Et jos niinku myöhästyy, niin sit myöhästyy aika paljon mahdollisesti. Niin, että ollaan Taivassalossa. Tämä on Taivassalo. Tai se on itse asiassa varmaan tosta vasemmalle. Käydään siellä katsomassa, miltä näyttää Taivassalo. Hän ei ole nyt varsinaisesti kiirettä. Ei. Se on 8 kakkeen päässä. Se on joku 2, eikö 1? Tai puoli 2. Niin, ja se lähti 4:30. Niin, 3 tuntia. Se saa, niin, aika hitaasti saa ajaa 8 kilometriä. Kivikirkko. Joo, taas on kirkko. Joka kylästä löytyy. Tää on aika iso. Tää oli hyvin samanlainen kuin Espoon vanha kirkko. Joo. Sitä ikäluokkaa. 1768. Seurakuntakeskus. Joo. Tää tuoksuu terva. Kahvia. Sieltä oli kaikki normaalit annokset 10. Jaha. Lounastarjous. Nyt ei kyllä maista. Ravintola Raitti. Ravintola Rysä. Tää vähän tämmönen niinku huittuneemman näköinen kuin noi aiemmat pitäjät, missä ollaan pysähdytty. Tää on tämä ohitus. 25 astetta lämmintä. No siltä tää kyllä tuntuu. Haettaisiko mansikoita? Käydät mansikoita. Mennäänkö sieltä hakemaan? Nää sinne. Vähän huonosti sinne, mutta siellä on sitten noita naapurisaaria sinne mihin menee, että sinne voisi just ajaa tonne katsoa minkä näköistä siellä on. No Pinoperä ja Niin. Aasamaa. Ei se välttämättä mitään oo, mutta Aasamaa sen on ajalla. me on mistä ajelee kun istuskelee. Tästä tulee kuuma tässä istuessa. Eikö me lähdetä tonne? Mistäs me tultiin? Tuolta. Tuolta. Sieltä se mun mielestä hakkeen päähän meni.
Katsotaan nyt. Eikö se ollut tästä näin? Mun mielestä me käännyttiin uudestaan. Eikö niin? Joo, niin. Mehän käännyttiin tänne Taivassaloon. Aivan. Me ollaan käännytty 2 kertaa. Niin, kato, me ollaan käännytty tälle tielle. Aivan. Tää menee sinne hakkeen. Mitä lähtee tästä vasemmalle? Aivan. Nyt ei kyllä. Joo, Anna, oota vähän. Tää ei nyt jostain syystä taas anna mulle mitään tehoja. Onko tää kuumentunut tai jotain? No nyt se alkoi taas. No niin. Joo, nyt on pari kertaa käynyt niin, että toi jostain syystä ei ole antanut ollenkaan tehoja toi moottori, riippumatta siitä minkä teho on valinnut. Niin joutunut, sitten kun muutaman kerran olettaa virrat pois, niin sitten se on siitä virkistynyt. Mä en tiedä, olisiko se... Mistä liian johtuu? Se on joku Kartanomuseo. Mitä? Kartanomuseo 2,6 kilometriä. Kartanomuseo. No, näin nyt olisi kyllä aikaa käydä niin kaikkea tämmöstä. Nyt just haluttais vain polkea. Niin. On niin kiva ilman polkea. Joo, kyllä. Joo, ei muakaan nyt mikään sisätila ei kyllä nyt houkuta tässä nyt varsinaisesti. Hakkeenpää olisi ollut tuonne jatkettu suoraan, mutta koska meillä tää aika on se ihan tolkuttomasti ennen lauttaa, niin päätettiin katsoa, että mitä näiden teiden varsilla täällä nyt sitten on. Tässä oli jotakin luotoja nimeltään. Oli nyt vähän luotoa suurempia mun mielestä, niin kuin näytti olevan. Ja tää muuttuukin soratieksi. Katsotaan, haluuko Johanna ajella. Haluatko ajella soratietä? Häh? Haluatko ajella soratietä? Joo, aivan sama. Tää on ihan hyvä ajaa. Tällä tämä muuttui mukavammaksi tämä pohja. Ei kuulu enää semmoista mekkalaa. Tää on niinku tällä fatbikella ajaessa nyt tämä soratie kyllä on niinku peittoa asfaltin. Tämähän onkin viihtisen näköinen paikka. Onpas kaunista. Joo. Tämmönen tohon suuntaan varsinkin. Läks me tuonne Kahiluotoon? Pinoperän silta. Siellä on taas silta. Nyt varmaan taas sitten on ihan nähtävää, kun on noin valtava kyltti. Täällä oli ihan maisemiakin. Siellä on lehmiä. Onpa kauniissa miljöössä. Nyt saattaa joutua pysähtymään. Eli tää tämmönen aina kotieläinpihan voittaa, kun näkee villejä lehmiä. Ei ne kyllä villejä ole. Laitumella. Taiseekin olla lehmälle. Linnuilla tuli kauhea hoppu, kun me tultiin tähän. Tie päättyy. Joo. Täytyy minunkin myöntää, että kyllä se vain kevyemmin rullaa tässä asfaltilla toi rengas, kuin tuossa tommosella soralla. No ne soratiehän ei siinä mitään, jos se on semmonen kova, mutta toi oli tämmönen aika pehmyttä irtosoraa kaikki, niin kyllä se selkeästi ei niinku joutu tekemään enempi töitä. Varoitus uivista autoista lähestyy, eli
tullaan Lauttarantaan ja huhun mukaan, eli Google Mapsin mukaan täällä olisi joku kahvila jossain. Niin siis tässä oli ilmeisesti varmaan 12 oli toi ja Sitten oli toi. Niin, tai siis Lillapärlän on tuolla. Joo, Ja sitten on toisaalta. Mennään Lillapärlään, kuulostaa mukavammalta. Täällä on muitakin pyöräilijöitä ottamassa lauttaa. Joo, tähän varmaan tulee aika monta jonoa. Katamaraani, tommonen moottorivene. Mielenkiintoista. Kaikkien ne keksii. Sieltä se meidän lautta tulee. Nyt on Hakkenpään lautta kohti Velkuaa. Tällä ei pääse autot. Mä en tiedä, pääseekö joku paikalliset autot, mutta noihin saarille asuu. Muuten vain fillareille ja kävelijöille. Täällähän on ruuhka. Näin montaa pyöräilijää nähty koko reissulla. Seuraavassa jaksossa käydään Velkuanmaalla ja Naantalissa.